Heipä hei kaikille ja jälleen kerran mun on pahoiteltava tätä aivan järkyttävää valaistustilannetta. Mutta tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Mä teen tällä kertaa jotain vähän erilaista, nimittäin tämmösen Get Ready With Me valmistautumisvideon, koska asiahan on niin, että tämä täti lähtee tänään yöllä ulos. Eli siis mä lähden yökerhoon tanssimaan ja katsomaan tanssiesitystä. Ja mä oon ollut viimeksi yökerhossa tai missään baarissa ilta-aikaan joskus 4 vuotta sitten ehkä. Mutta tänään nyt ajattelin, että tämä kotona istumisen putki pitää katkaista ja lähteä oikeasti tuonne ulos. En yhtään tiedä, että mitä tästä tulee, ja tällä tarkoittaa siis en tiedä mitä tästä videosta tulee, enkä tiedä mitä tästä illasta tulee, koska voi olla, että mä oon niin väsynyt, että mä haluan sieltä jo niin kuin tunnin päästä kotiin. Mutta parhaamme yritämme. Mulla on tässä mun edessäni valtava kasa erilaisia meikki-asioita, joilla yritän siis tätä naamaani hieman parannella jollakin tavalla. Kävin äsken kastelemassa tämän mun meikkisieni-asiani ja voitaisiin sitten ruveta töpöttelemään erilaisia kemikaaleja naamaan. Mä en nyt tässä sen kummemmin esittele, että mitä tuotteita käytän, tai väitän myöskään, että olen mitenkään erityisen tietäväinen tai taitava meikin käyttämisessä tai laittamisessa, mutta olette tervetulleita seuraamaan tätä sähläystä. Löpinät siksi ja ruvetaan hommiin. Käytän tässä tämmöistä pientä peiliä, joten jos katson välillä jonnekin muualle kuin kameraan, niin se johtuu ihan siitä. Ensimmäisenä meikin pohjustusvoide. Mä en yleensä siis harrasta tällaista niin kuin koko naaman meikkaamista, että jos mä lähden töihin tai jonnekin muuten päiväsaikaan ihmisten ilmoille, niin mä meikkaan oikeastaan vaan tän niin kuin silmä, kulmakarva, silmän ympärysalueen, mutta tänään kun on hieman juhlavampi ilta, tai jollakin tavalla ainakin juhlavampi ilta minulle itselleni, niin laitetaan sitten tämä koko naama kuosiin. Ja siis myöskin se, mikä kertoo mun epäammattimaisuudesta tämän meikin kanssa, on se, että suurin osa näistä meikkituotteista on todennäköisesti jo niin vanhoja, että joku järkevämpi ihminen luultavasti heittäisi ne jo pois. Mutta minä en ole järkevä ihminen ja minä haluan käyttää kaiken loppuun, joten näillä vanhemmilla tököteillä mennään ja toivotaan, että ne jollakin tavalla edelleen toimii. Syy, miksi olen lähdössä tänä nimenomaisena iltana ulos humputtelemaan, on se, että eräässä paikallisessa ravitsemus kautta annosteluliikkeessä järjestetään paikallisen setan toimesta eräät Vogue-aiheiset bileet. Ja minähän haluan nähdä Vogue-tanssia ihan elävänä. Siellä on yksi tanssiryhmä esiintymässä, joten heitä menen siis katsomaan ja menen myöskin nauttimaan toivottavasti hyvästä musiikista ja vähän tanssahtelemaan sinne lattialle. Ja mahdollisesti juomaan alkoholittomia drinkkejä jonkin verran. Ja lähden yksin, mikä on ehkä jonkin mielestä vähän hassua, mutta minä olen tottunut käymään monenkinlaisissa paikoissa aivan yksin. Tämä ei ole poikkeus siis. Tämä pohjustusasia oli nyt suurin piirtein siinä. Ja koska mä luultavasti teen kaiken aivan väärässä järjestyksessä, niin mä aloitan sillä, että mä laitan meikkivoidetta koko naamaan. Joku järkevämpi ihminen tosiaan varmaan tekisi silmämeikin ensin, mutta minä nyt teen tällä tavalla. Tässä on, tää on itse asiassa suht uusi meikkiostos, eli viimeisen 2 vuoden sisään, koska en hirveästi osta meikkejä, mutta saatoin kerrankin löytää semmosen meikkivoiteen, mikä sopii tähän minun kalmankalpeaan ihooni. Tai ainakin näin uskottelen itselleni. Ja tosiaan mä otan tätä tälleen kädelle ja sitten tämän sienen avulla töpöttelen sitä tässä ympäriinsä. Te ette luultavasti näe yhtään mitään sieltä, koska tää valaistustilanne on todellakin näin huono ja valo tulee aivan väärässä suunnasta. Mulla ei edelleenkään ole sitä ringlightia, mikä ehkä kannattaisi joskus hankkia, jos meinaa kameralla höpöttää. Viimeksi mä taisin olla yökerhossa. Siitä on oikeasti niin pitkä aika, että mä en edes kunnolla enää muista, mutta ainakin muistan sen, että olen ollut eräässä toisessa paikallisen setan järjestämässä klubitapahtumassa. Siitä on nyt jokunen vuosi, se tapahtui ennen pandemiaa, joten se oli ainakin yksi viimeisimmistä käynneistäni yöllä ulkona. Mä oon yleensä vaan niin tylsä ihminen, että mä jään kotiin nukkumaan ja neulomaan tai tekemään jotakin tämmöisiä mumma-aktiviteetteja sen sijaan, että lähtäisin hurjastelemaan tuolle kaupungille.
Mutta joskus tällaistakin pitää vähän harrastaa. Ehkä se meikkivoiteen läträäminen nyt on siinä. Kyllä tämä ainakin tälle lähietäisyydelle jotakin eroa tekee, mutta jälleen kerran ette varmasti näe sieltä kameran kautta yhtään mitään. Seuraava homma on itselleni erittäin tärkeää, nimittäin tummien silmäalusten peittäminen tämmöisellä peitevoiden asialla. Tätä mä teen siis niin kuin aina, jos mä niin kuin meikkaan yhtään mitään, että tää on niin kuin se, mitä vähintään mun pitää tehdä, että kaikki muut niin kuin lumiväreillä sekoilut ynnä muut voi unohtua, kunhan vaan mun tummat silmänaluset saadaan jollain tökötillä piiloon, koska mä näytän sillä puolikuolleelta no niin kuin lähtökohtaisesti. Ja tähän liittyen niin mikään ei niinku jotenkin meikissä ärsytä niin paljon kuin semmoiset meikkituotteet, missä ei ole tarpeeksi pigmenttiä tai ne ei muuten vaan toimi niinku yhtään millään tavalla. Siis ostin joskus erään nimeltä mainitsemattoman kotimaisen meikkibrändin se ei ollut peitevoide, mutta se oli semmonen niin kuin color corrector, niin kuin värikorjausvoide, mitä halusin nimenomaan silmänalusille käyttää, ja se ei kuulkaa tehnyt yhtään mitään. Ja minä olen sitä mieltä, että niin kun, jos mä ostan peitevoiteen tai jonkun color corrector voiteen, niin mä haluan, että se peittää mun kaikki synnit, eikä niin kuin ole sillä, että mulla pitäisi olla valmiiksi jo aivan täydellinen iho, että mä voisin käyttää niitä tuotteita. Että niin kun, lopettakaa se semmoisten meikkituotteiden tekeminen, mistä niin kun ei ole oikeasti kenellekään mitään hyötyä, ja laittakaa pigmenttiä niihin tuotteisiin, kiitos. Mutta tämä nimenomainen, tää on siis NYXin tuote, jos nyt pitää jokin tuotemerkki mainita, tämä on NYXin tuote. Tää on ollut kyllä ihan fine mulle, että tämä peittää sen verran, mitä minä haluankin sen peittävän. Tietystikin edelleenkin näytän aika väsyneeltä, koska silmäpussini ovat varsin isot, ja niitä ei varmaan minkään sortin tökötillä voi peittää, että sit pitäisi mennä suurin piirtein jollekin kauneuskirurgille hommaamaan vähän botoksia. Mutta minä en ajatellut nyt harrastaa sellaista ainakaan lähitulevaisuudessa, joten näillä perusmarkettitököteillä mennään. No niin, seuraava steppi, mä laitan tämmöstä ikivanhaa, siis todella ikivanhaa niin kuin silmämeikin pohjustusvoidetta. Koska minulla on valitettavasti semmoiset silmäluomet, että jos niihin ei laita minkään sortin pohjustusvoidetta, niin luomiverit liukuvat siitä aika nopeasti pois, koska olen sellainen ihminen, jolla on varsin rasvoittuva iho. Se ei ole kauhean kivaa, ja varsinkin kun mä olen viime aikoina ollut vähän ehkä enemmän sellainen ihminen, joka tykkää laittaa luomivärejä. Mä pitkään ajattelin, että mä en niinku osaa käyttää niitä ollenkaan, ja näyttää aina jotenkin surkealta, mutta musta tuntuu, että mä oon nyt ehkä opetellut tai jotenkin oppinut. En siis tiedä, että mitä on tapahtunut, mä oon vaan ruvennut käyttämään enemmän luomivärejä. Ja se on tietysti tuonut eteen tämän ongelman, että jos mä vaikka lähden töihin aamu 7 jälkeen ja tulen kotiin ilta 8, niin sitten ne luomivärit on siinä vaiheessa niin kuin pilalla. Että se, joka keksii tähän jonkun maagisen ratkaisun, niin papukaijamerkki. Silmäluomet on pohjustettu, seuraavaksi voitaisiin vähän puuteroida. Ja siis tämäkin puuteri, mitä käytän, tää on niin vanha, että tästä hädintuskin näkee tästä kannesta, että mitä tässä edes lukee. Mutta kun nää kestää niin kauan, kun käyttää niin vähän meikkiä, en minä ole joka vuosi todellakaan, enkä edes joka 5. vuosi ostamassa uutta puuterirasiaa, joten vanhoilla tököteillä mennään. Ja mä siis puuteroin tässä juurikin nämä silmän aluset. Ja sitten katsotaan, että mitä muita paikkoja. Ja siis, joo, nämä siveltimet, älkää joo puhuko näistä siveltimistä. Mä käytän vääriä siveltimiä väärin asioihin. Tääkin on varmaan siis oikeasti meikkivoide sivellin, mutta mä oon käyttänyt tätä puuterisiveltimenä. Ehkä tää video onkin semmonen, että miten ei kannata tehdä iltajuhlameikkiä. Niin kuin tämmönen negatiivinen esimerkki, mistä voitte sitten ottaa mallia, että miten ei kannata teidän siellä säheltää meikkien kanssa. Ja voitte katsoa sitten semmosia tubettajia, jotka osaavat tehdä tätä juttua. Mä katsoin itse jossain vaiheessa aika paljonkin semmosia meikkaukseen keskittyviä YouTube-kanavia. Ja edelleenkin silloin tällöin on kiva katsoa niitä, mutta nykyään mua ei ehkä ihan yhtä paljon kiinnosta se. Ehkä mä katsoin niitä yhdessä vaiheessa tosi paljon sen takia, koska mä halusin nimenomaan opetella itse tekemään meikkiä paremmin, mutta
Nyt musta tuntuu, että mä oon ehkä löytänyt sen itselleni sopivan tavan tehdä näitä hommia, joten en välttämättä kaipaa niin paljon enää ohjeistusta siinä. Tai niinhän mä luulen. Kuten sanoin, tämä on sähältämistä. Puuterointi done. Enemmän tai vähemmän onnistuneesti. Sitten pitäisikö siirtyä luomiväriasioihin? Mä päätin, että ehkä mä haluaisin käyttää tänään tämmöistä keltaista sävyä, koska mä en hirveän usein sitä käytä ja ehkä se sopii jollakin tavalla mun asuun, en tiedä. Saatan olla täysin väärässä, mutta mulla on nyt vaan semmoinen keltainen fiilis, joten käytän sitä. Ja mä en ole siis edelleenkään, vaikka sanoinkin, että olen viime aikoina ruvennut käyttämään enemmän luomivärejä, niin en edelleenkään osaa käyttää niin kuin useampaa luomiväriä samalla kertaa, joten se on vaan sitä, että mä niin kuin tujautan tämän pensselin tuohon väripalettiin ja sitten vaan niin kuin söhrään sitä niin kuin jälleen koko luomelle samaa väriä. Ei minkäänlaista häivytystä, ei mitään, no okei, vähän ehkä häivytystä, mutta ei luultavasti niin paljon pitäisi, joten lopputulos on sitten se mikä on. Kohtahan näette. Tässä samalla kun tuherra, niin tosiaan, kuten sanoin, niin kuten aiemmin teille ilmaisin, niin olen menossa tänään siis yksin ulos. Ja se saattaa jonkun mielestä olla hieman kyseenalaista tällainen nuorehkolle naisihmiselle, mutta minä en ole huolestunut niin kuin oman turvallisuuteni suhteen. Ensinnäkin sen takia, että mulla ei ole minkäänlaista itsesuojeluvaistoa. Toiseksi sen takia, että mä osaan puolustaa itseäni fyysisesti, jos tarvis vaatii. Kolmanneksi sen takia, että kuten sanoin, tämä on paikallisen setan järjestämä tapahtuma. Tämä on ihan julkilausutusti turvallisen tilan tapahtuma. Joten mä en usko, että siellä on hirveätä määrää semmosia stereotyyppisiä limaisia heteromiesahdistelijoita, joten ehkä saan olla ihan rauhassa. Ja lisäksi myöskin se, että mulla on niin jäätävä resting bitch face, että kuka tahansa, joka yrittää niinku tuolla lähellä ja puhua mulle, niin saa kyllä semmosen naaman eteensä, että ei kyllä halua enää sen jälkeen tulla yhtään lähemmäs. Tosiaan mä olin siis kysynyt erästä ystävääni mukaan tähän iltaan, mutta häntä ei niin hirveästi tämä kyseinen klubikonsepti kiinnostaa nuut, joten yksin siis menen. Ja niin kuin sanoin, mä oon mennyt yksin siis ties minne suurimmalle osalle keikoista, mitä mä oon ikinä katsonut. Mä oon mennyt yksin, mä menen yksin kahviloihin ja ravintoloihin, mä menen yksin leffateatteriin. You name it. Niin kuin ei ole ongelma. Pystyn aivan hyvin viihtymään ihan vain omassa seurassani. Ja yleensä mä en edes halua, että ihmiset tulee puhumaan mulle, jos mä oon jossain yksin. Joten en mene sosiaaliteraamaan tällä kertaa. Tietysti jos tapaa uusia mielenkiintoisia tuttavuuksia, niin eihän se nyt huono asia ole, mutta se ei ehkä ole mikään päätavoite tässä. Ehkä se on tarpeeksi hyvä minulle tässä kohtaa. Luomiväri done, sen ei tarvii olla nyt sen monimutkaisempi, koska mä teen myös muita asioita mun silmille. Sit voitais tehdä taas yksi sellainen asia, mitä mä teen aina normaalistikin, vaikka mä en niin kuin lähtisi minnekään muualle kuin töihin tai jonnekin tapaamaan ystäviä ulos kaupungille. Mutta se yksi asia sen silmän alusten peittämisen lisäksi on, että mä hoidan mun kulmakarvat kuntoon, koska jotenkin olen tässä oppinut ja havainnut sen myös itsestäni, että jos kulmakarvat ei ole kunnossa, niin sitten koko naama näyttää vähän hassulta. Mikä on siis omituista, koska joskus teini-ikäisenä mä olin vielä vähän silleen, että kulmakarvojen niin kuin piirtäminen tai niiden laittaminen millään tavalla on jotenkin täysin turhaa, mutta nyt olen täysin päinvastaista mieltä. Ja mua ärsyttää ihan hirveästi se, että jos ihmiset ei ole niin kuin tajunneet laittaa niitä kulmakarvoja. Kyllä, jos sulla on liian vaaleat kulmakarvat siellä, niin mä ehdottomasti tuomitsen sut ja katon, että kyllä siinä ei nyt ole taas hoksattu tähän meikkiä kunnolla. Tietysti jos on aivan semmoinen statement, että on vitivalkoiset kulmakarvat sen takia, että halutaan vitivalkoiset kulmakarvat, niin se on sitten eri asia. Mutta niin kuin jos sulla on normaalit semi-ruskeat kulmakarvat ja sitten jos sulla on joku tummempi tukka ja kulmakarvat on edelleen vaaleat, niin se on kyllä ei olekaan kivaan näköistä mun mielestä. Mutta kukas minä olen sanomaan, tehkää toki ihmiset oma meikkinne aivan juuri sillä tavalla kun haluatte. Nämä on vaan mun henkilökohtaisia preferenssejä, että minkälaisista meikkauslopputuloksia ja meikatuista naamoista minä pidän.
Mut joo, kulmakarvat on mun mielestä aika tärkeitä. No niin, ja kulmakarvojen viimeistely tapahtuu tämmöisellä värittömällä kulmakarvakielillä, minkä minä toivon aina kovasti, että tämä tökötti pitää mun kulmakarvat ojennuksissa, mutta voi olla, että olen hieman tosiaan liian optimistinen tämän suhteen. Mutta kunhan nyt jotain tekee, niin se sit tulee mulle semmoinen olo, että mä oon tehnyt oikeita asioita. Placebo-efekti, jos niin haluatte sanoa. Joo, ja kulmakarvoista piti vielä sanoa se, että siis minä olen tuuheiden kulmakarvojen ystävä. En toki nyt liiallisuuksiin asti, mutta siis mikään ei ole niin hirveätä kuin semmoset tiedätkö, onko se enemmän ysäriä vai 2000-luvun alkua, semmoset aivan pikkusiksi ohuiksi nypityt kulmakarvat, missä on tyyliin yksi karva ja sitten sen perässä toinen karva. Et se on vaan semmoinen yksittäisten karvojen jono. Ihan hirveetä. Ihan siis järkyttävää. Ja tiedän, että muutamat vanhemmat naiset minun tuttava piirissäni tekevät juuri tällaisia kulmakarvoja itselleen, joten tuomitsen teidätkin. Ehkä ne nyt on suhteellisen siinä. Näin. Kulmakarvat done. Seuraavaksi voisin ehkä siirtyä... Mihinkähän mä siirtyisin? Tehdään tässä välissä taas jotain tällaista meikkipohjaan liittyvää. Laitetaan poskipunaa. Mulla on tämmönen poskipunasiveli. Mä toivon, että on poskipunasiveli, mutta jos ei ole, niin ei se mitään, koska mä käytän sitä poskipunasiveltimenä. Ja sitten mä kaivan itselleni semmosen, siis tämä on muinainen tämä poskipuna. Se on tyylin ensimmäiseen meikkiään, mitä mulla on ikinä ostettu. Ja se on nyt yli 15-16 vuotta vanha poskipuna ja sitä on vielä reilusti jäljellä, joten minä käytän sitä, vaikka se on 15 vuotta vanha. Tässä. Tämä on muinaismuisto. Mutta selkeästi en ole käyttänyt sitä niin runsaasti, että olisi vielä tarvinnut ostaa uutta. Kyllä tästä pikkasen jo pohja näkyy. En tiedä näkyykö sinne asti, mutta tässä kyllä näkyy, että kyllä tämäkin jossain vaiheessa loppuu. Ehkä tämä kestää vielä seuraavat 10 vuotta tällä tahdilla, koska en tosiaan käytä poskipunaa niin kuin normaali arkimeikissä, vaan ainoastaan silloin, kun mulla on tää koko meikkipohja hässäkä täällä. Ja siis se, että mä en siis osaa värikoodata näitä asioita ollenkaan, että mun luomiväri on yhtä sävyä ja sitten mun poskipuna on jotain sellaista sävyä, mikä todennäköisesti ei sovi ollenkaan sen kanssa. Ja todennäköisesti mä laitan tää poskipunaakin vähän väärälle alueelle, joten jälleen älkää ottako mallia. Jokaisen meikituotteen kohdalla mun mielestä on vähän semmoinen sääntö, että siinä vaiheessa kun alkaa tuntua, että sitä on liikaa, niin sit sitä on sopivasti. Enemmän on enemmän. Tämä on hyvä filosofia. Poskipuna on nyt laitettu ja se on hyvä asia. Se riittää minulle, että sitä on laitettu. Sitten okei. Mä laitan ensin mun ripset ja sen jälkeen mä sähellän eyelinerin kanssa, mikä on aivan varmasti aivan väärinpäin tehty asiat, mutta minä olen kokenut sen itselläni parhaimmaksi järjestykseksi, joten ensin ripsien taivutus. Ja mua taas tällainen yksi asia, mistä aivan ehdottomasti tuomitsen muiden ihmisten meikkausrutiineja, on se, että jos ripsiä ei taivuteta, en ymmärrä siis ollenkaan. Kuka teistä oikeasti haluaa, että teidän silmäripsit on täysin suorana alaspäin, ihan joku verho siinä silmien edessä. Ja tietysti jos teillä on niin ihanat geenit, että teidän silmäripset kaartuu tosi kauniisti ylöspäin ihan luonnostaan ilman, että te teette niille mitään, niin siinä tapauksessa voin antaa anteeksi, mutta kaikille meille muille tavallisille kuolevaisille niin tämä taivuttamisasia on kyllä sanoisin, että aivan ehdoton. Ja siis silloinkin, jos mä en tee oikeasti mitään muuta mun meikille, en laita edes mun kulmakarvoja tai peitä mun silmälalusia tai mitään, niin silloinkin mä haluan taivuttaa mun ripset, koska se jotenkin... Sillä on iso efekti, sanoisinko. Ja varsinkin tällaisena ihmisenä, joka näyttää luonnostaan siltä, että mä oon nukkunut 15 vuoteen, niin kaikki semmoiset toimenpiteet, mitkä saa mut näyttämään vähän elävämmältä ja mun silmät vähän avoimemmilta, niin on hyvä asia. Muun muassa ripsien taivuttaminen. Ja sitten jotain aivan tavallista ja luultavasti vähän liian vanhaa ripsiväriä. Yksi asia, mitä mä oon kanssa halunnut kokeilla, mutta en ole vielä rohkaistunut kokeilemaan, on siis tekoripset. Se on vaan semmonen, mitä
Mulla ei ole oikeastaan niin mitään semmoisia tilaisuuksia, missä mä voisin niitä käyttää, ellei sitten just tämmöiset kerran 4 vuodessa yökerhotilaisuudet, mutta no niin kuin muuten ei ole oikeastaan niin mitään järkeä hankkia tekoripsiä mulle, mutta mä vaan niin haluaisin kokeilla, että sopisiko se mulle ollenkaan, olisiko se sen vaivan arvosta, mutta mä en ole vielä siis, en ole hankkinut vielä itselläni tekoripsiä tai ripsiliimaa tai mitään tämmösiä, joten en ole kokeillut niitä. Näin. Pienen keskittymisen jälkeen silmäripset on nyt done. Aletaan olla aika sillä loppusuoralla. No niin, nyt mä voisin yrittää tuhertaa eyelinerin kanssa. Tää on aina vähän niin kuin riski, koska jos tää menee pieleen, niin sit mun pitäisi niin kuin periaatteessa hoitaa koko silmämeikki uudestaan, joten tää vaatii nyt vähän keskittymistä. Ja mulla on siis tämmönen jostain niin kuin jonkun perusmarketin alesta ostettu tämmönen siis vähän niinku tumman violetti glitter eyeliner, mikä kyllä näyttää hyvin pitkälti mustalta, kun sen laittaa naamaan. Ja tämän kanssa onkin ollut opettelemista, koska myös eyeliner oli semmoinen asia, että siis, teini-ikäisenä mä olin tietysti semmoinen perusemo, joka niin kuin veti kajalkynällä siis niin kuin kaikki silmän ympäröpistä mahdollisimman paksusti. Ja tällä jälkikäteen ajateltuna se luultavasti näytti aika hirveältä, mutta se oli vaan se juttu, mikä piti tehdä. Ja nyt sitten sen jälkeen, kun mä pääsin siitä vaiheesta eroon, niin mä en koskenut eyelinerin tosi pitkään aikaan, koska se oli vähän pelottava, mutta nyt mä oon viimeisen muutaman vuoden sisään tosiaan opetellut tätäkin asiaa. Tällainen niin kuin vähän ehkä myöhässä, mutta opetellut kuitenkin, ja mä osaan nykyään tehdä eyelinerin ihan sillain niin kuin keskinkertaisesti, tai sillä että se ei ole ihan niin kuin täys katastrofi ja näyttää joskus jopa ihan kivalta, joten yritetään taas vähintäänkin siihen keskinkertaiseen lopputulokseen tällä kertaa. Ja syy miksi mä teen ton eyelinerin sen jälkeen, kun mä oon tehnyt ripset, on se, että olen huomannut, että sitten jos tämän eyelinerin laittaa ensin ja sitten rupeaa taivuttaa ripsiä, niin se koko linerihan menee ihan sotkuun, koska se taivutin tulee niin lähelle silmäluomen ihoa, että siitä tulee pelkkää sekasotkua ja se ei oikein niinku palvele näitä mun tarkoituksia. Joten voi muuten olla, että tääkin lineri on sen verran vanha, että tää on kuivumassa, joten saa nähdä. Tää on vähän tämmönen biohazardi niin kuin tää koko homma, koska käytän sen verran vanhoja meikkejä, että niissä voi olla pilalle menneitä ainesosia. Joo, ja sitten tästä, niin koska olen oikeakätinen, niin vasemman käden käyttö on aina taas niinku, että jos saisi niinku jotenkin A suttaamatta ja sitten B mahdollisimman symmetriseksi nämä molemmat niinku eyeliner-linjat täällä silmissä, niin se olisi jo saavutus. No niin, nyt pitää lopettaa, ettei tule sähläystä. Tai no, sähläystähän tää on ollut tähänkin asti, mutta siis ei tarvitse ruveta niinku vielä enemmän sähläämään. Noin. Mitäs sitten? Highlighteria, tai mä en tiedä miksi tätä sanoisi suomeksi, mutta tämmöstä korostavaa kimalletta. Ja mulla on nyt tämmönen nestemäinen versio, mitä mä ajattelin taputella. Ainakin poskipäille, vaikka mun poskipäät on kyllä sen verran matalat, että näyttää siltä, kun olisi joku olisi lyönyt suurin piirtein jollain pannulla naamaan, kun ei ole minkäänlaista erottuvuutta näissä poskissa, mutta tehdään silti. Ja mä en tosiaankaan harrasta semmoista niin kuin varjostus, eli contour-meininkiä, koska en osaa, enkä koe tarpeelliseksi, vaikka ehkä joku sen kokeekin, mutta jotenkin siinä on taas vähän liikaa puuhaa mulle. Ja en mä kuitenkaan tekisi sitä kuin hyvin tämmöisissä harvinaisissa tapauksissa, koska jos tämmöinen niin perusmeikkivaiteen käyttäminenkin on mulle harvinaista, niin joku varjostaminen, niin mitä ihmettä, miksi mun pitäisi ensinnäkin ostaa joku tuote sitä varten ja sitten mä en kuitenkaan käyttää sitä yli 2 kertaa vuodessa, niin eikä se varmaan tekisi mitään, koska mä en osaa käyttää sitä kunnolla, joten
mä luultavasti niinku, joko se ei tekisi mun meikille yhtään mitään, että mun meikki näyttäisi ihan samalta joka tapauksessa, tai sitten se näyttäisi huonommalta kuin mitä mä normaalisti teen, joten ei varjostamiselle tässä taloudessa. Mutta ne tehköön, jotka sitä osaavat ja kokevat tarpeelliseksi, mutta tämmönen highlight-sähellys on kyllä ihan siis, sitä teen ihan mielelläni, mutta tosiaan vaan tänne niinku poskipäihin. Ja myöskin semmonen asia, taas tämmönen asia, mistä niinku, mikä ärsyttää vaan ihan hirveästi, mutta mistä mun ei pitäisi valittaa, koska mä en ole mikään meikkitaiteilija, tai muutenkaan niinku harrastaa tätä meikkaamista ihan hirveästi, on se, että highlighteria laitetaan siis niinku keskelle poskia, tai niinku aivan liikaa tänne niinku lähelle nenää, koska siis minun saamieni oppineiden mukaan tämän kimalluksen pitäisi näkyä poskipäällä silloin, kun päätä kääntää ja valo osuu sivulta siihen. Silloin se pitäisi näkyä, mutta jos mä katson suoraan eteenpäin, niin mä en todellakaan halua, että tässä niin kun keskellä poskea on jotain saatana glitteriä, ellei se ole siis nimenomaan erikseen glitteriä, jolloin sen pitääkin näkyä. Mutta jos puhutaan niin korostuskimalteesta, niin ei. Että niin kun, joo. Mä näköjään tänään haluan hirveästi valittaa siitä, mitä muut ihmiset tekee mun mielestä väärin, mutta sallittakohan se minulle? Miten mä käytän sitä silleen, että sallinnette sen minulle? Näin. Suomen kieli, mitä? Okei. Nyt on oikeastaan kaikki muut tehty, mutta sitten mä haluaisin vielä käyttää tämmöisiä Kimale-asioita. Mulla on täällä tämmöisiä vanhoja, nämäkin hyvin vanhoja Kimale-tarroja. Tämmöisiä pikkusia keltaisia, niin mä haluaisin näitä ainakin laittaa tänne silmien ympärille. Tämmöisiä Kimale-asioita on kiva laittaa, koska niin kuin jollakin aiemmalla videolla sanoin, aina kun jokin asia kimaltaa, niin minun kehoni rupeaa tuottamaan kaiken maailman mielihyvää hormonia. Haluan itsekin kimaltaa. Ja nyt se, että mihin mä länttään näitä. Ping! Mä myöskin toivon, että tää tarrojen liima ei ole niin vanhaa, että se ei kestäisi, koska se ei ole kiva, jos nää putoo pitkin naamaa. Ehkä ne on ihan hyvät siinä. Ja siinäpä taisi olla meikin osalta vielä aivan viimeiseksi tämmöstä, mikä tää nyt on suomeksi, kiinnityssuihketta. Ja tääkin on taas vähän riski, koska jos eyelineriin menee hirveästi tätä ja sitten mä räpyttelen, niin se eyeliner on tuolla kulmakarvoissa asti, joten yritetään hoitaa tätä nyt silleen, että mun meikki ei tässä viimeisessä vaiheessa menisi pilalle, joten tuolta otstukka ylös. Se missä tietää, että niin suihkeessa on alkoholia, on se, että silmä rupeaa kirveilemään tässä vaiheessa. Mutta käsitykseni mukaan se alkoholiversio tai niin kuin se muoto alkoholista, mitä noissa suihkeissa käytetään, on nimenomaan se, mikä niin kuin pitää tätä meikkiä kasassa tai jotenkin kuivottaa sitä sen verran, että se pysyy naamalla. En tiedä, en ole kemisti. Te varmaan näette tässä vaiheessa, jos tämä meikki on mennyt pilalle tämän takia, mutta minä en ole vielä nähnyt, koska en ole avannut silmiäni. Koska tää vieläkin vähän kirveltää tää suihke täällä. No ihan hyvinhän se on pysynyt. Jee! Meikki done, mutta laittautuminen ei ole done vielä, koska seuraavaksi käyn laittamassa tukkani vähän parempaan kuosiin. Laitan korut ja tulen sitten näyttämään teille hieman lähikuvaa tästä asiasta tässä laatikossa. Nähdään kohta. Okei, olen takaisin ja korut on. Ne on. Tukkaa vähän kiharsin, en tiedä tekikö se yhtään mitään, mutta ainakin jälleen kerran jotain on tehty. Se on tämä päivä teema. Joo, tämmöiset perus halpis isot rinkulat tässä ja sitten tämmönen Joker-asia. Näytän kohta myös tämän koko asukokonaisuuden, joka mielestäni on oikein kiva ja siinä on kiva lähteä ulos. Mutta saatte ensin enemmän close-upia tästä meikistä.
Siinä oli tämänkertainen video. Toivottavasti tykkäsit näistä mun aivan päättämistä höpötyksistä. Ja tosiaan älkää ottako mallia musta meikkaajana, koska en osaa hirveästi, mutta tässä jotakin sähellystä. Ja voi olla, että teen näitä joskus myöhemminkin, jos sellainen fiilis tulee. Tää oli ihan hauskaa kokeilla tämmöistä vaihteeksi, mutta en ole rupeamassa miksikään kauneustubettajaksi, koska se ei ole minun alani. Kiitos kun katsoit videon tänne aivan loppuun saakka. Sanon sen joka kerta, koska kaikki eivät katso näitä videoita tänne loppuun saakka. Mutta jos sinä olet vielä täällä, niin kiitoksia siitä. Ja seuraavassa videossa taas jotain aivan muuta ensi kuussa, joten ensi kertaan.